Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Varmaan ainakin osa teistä muistaa, kun mä kävin tuossa maaliskuun alkupuolella FIFA 17 legendoja, jotka FIFA 18 pelissä niinku ikonina läpi. Ja se oli niinku tavallaan osa ykkönen. Se löytyy nimellä Nämä legendat mä haluan takaisin FIFAan tai vastaavaa. Ja siinä thumbnailissa on muun muassa, tai oikeastaan pelkästään Beckenbauer. Ja siinä mä kävin muun muassa Beckenbaueria, oli bestiä ja sun muita, siis huikeita legendoja, mitkä siis enää on FIFAssa ikonina valitettavasti. Ja jotta sitten videosta olisi tullut liian pitkä, niin mä sanoin, että jos tuotte vielä toisen osan, niin niin tykätkää sitä videosta ja te tykkäsit, haluatte sitä toista osaa, joten tässä tulee se osa, ja tsiikataan loput legendat vielä, mitkä kävi niin kuin viimeksi käymättä läpi. Viimeksi mä jätin tähän Lehmaniin, eli siitä sitten lähdetään eteenpäin, ja siis puhutaan vaan niistä legendoista, jotka ei ole FIFA 18, sehän tässä on niin kuin ideana. Eli heti ekana meillä on tässä Keane, eli Manu-legenda. Keane ja Vieira kaksintaistelua 2000-luvun alussa Valioliigassa, oli mielenkiintoista seurata. Totta kai Keane tuolla Manussa ja Vieira Valioliigassa. No Vieira edelleenkin FIFAssa hallitsee keskikenttää Hulitin kanssa, mutta Keane ei valitettavasti ole. Tämä Keane ei ollut FIFAssa niin hyvä lähelle kuin Vieira in-game, mutta kyllä mä tämän haluaisin, niin kuin Irlannin ylivoimaisesti paras pelaaja. Että kuitenkin löytyy 89 strengthiä, 95 aggressionia, 92 staminaa. Mä en muista, teinkö mä tästä yhtään video viime vuonna, mutta mä kyllä omistin tän aikoinaan. Se oli mulla yhdessä vaiheessa Weekend League-tiimissä. Tää oli aika halpa legenda myöhemmin, että niinku mä kokeilin vaan niinku lähden linkkeen puolesta. Tää oli ihan ok, ei mikään ihan älytön legenda pelissä, mut sen takia, että Keane on oikeesti semmonen niinku pelaaja, jonka mä muistan aika hyvin niinku silloin, kun se on pelannut ja tälleen. Niin mä haluaisin kyllä tämän. Tää oli todella aggressiivinen pelaaja, siis niinku tätä osa pelaajista musta tuntuu niinku ihan puhtaasti pelkäs, mut niinku oishan tää legendaarit saada takaisin FIFAan. Kyllä mä haluaisin ainakin. Sitten meillä on Seaman, tai miten lausutaankaan. Eikö tää ole se veska, joka päätti sen kuuluisan Ronaldinho-vaparimaalin? Kommentoikaa jos just mistä mä puhun. Ja siitä kiistellä edelleenkin, että oliko se niinku, koittiko Dinju maalia siinä vai keskitystä vai mitä, mutta maalin se kuitenkin meni. No, taisi jälleen kerran yksi ikoni veska. Mä siis niinku, kun ikonit on nykyään, niin mä puhun ikonin veskasta ja sitten mä puhun legendosta. Jos nämä termit menee vähän sekaisin teillä tai mulla, niin antakaa anteeksi. Mutta joka tapauksessa ei tämä nyt sille ole mitenkään pakollinen. Meillä on ihan tarpeeksi ikoniveskoa mun mielestä muutenkin. Varmaan englantifaneille olisi jees, mutta mä en itse henkilökohtaisesti tätä hirveästi niinku kaipaa takaisin FIFAan. Ferdinand totta kai onkin, mutta sitten meillä on Juan Sebastian Verón, joka oli vaan, olisiko ollut vaan FIFA 17 legenda, olikohan, muistaakseni vaan 17. Tsekataan nopee, klikkasinko mä vahingossa deko, en. Elikkä Verón, joo, eli FIFA 14 löytyy sitten sen ihan normi kultakortti, se on kun se vielä pelasi, elikkä tää oli vaan yhden FIFAn ajan FIFAssa. Tänkin mä oon omistanut, mä oon näitä kaikkia tyyli low rated legendoja vähintäänkin testannut, ja korkein brettetkin vähintäänkin niinku draftissa viime vuonna, jos ei mitään muuta, mutta Veronin mä oon omistanutkin. Tää oli mulla aikoinaan, mulla oli semmonen valioliikatiimi, mihin mä osin linkata Messiä, eli Messi plus valioliika, ja Veron antoi vihreä linkin Messille, niin se oli tosi jees. Sitten mulla oli vissiin Pereira siinä keskikentällä, että sain sit niinku Messin fullkemi, 4-3-2-1 Messi RF, Veronist vihreä linkki, sitten tosta Pereirasta keltainen linkki ja sitten Ibra. Player of the Month Ibra kärjessä, sille tuli Messille full chemistry, mutta mä en kyllä hirveästi tykännyt tästä. Mutta Veron on jälleen kerran niitä legendoja, jotka mä muistan hyvin, joten vaan sillä verukkeella haluaisin. Ei tää ollut FIFAs kovinkaan hyvä, mutta tietysti jos sit tulisi niinku, kun aina ikonista on 3 versio, niin kyllä tämän Prime-ikonis on aika kova, että se olisi parempi kuin tämä, mutta silti ei mulla ole mitään tarvetta, että niinku tähän mennessä käydyistä legendoista, niin Keane olisi musta ylivoimaisesti niinku tärkein saada FIFAan takaisin. Bierhoff, yksi hirveimmistä legendoista, mä en halua takaisin. Ei mulla tosta tekee mitään puhuttaa, mutta mä en halua sitä takaisin. Silleen, tai siis niinku, kaikki mä voin ottaa, kaikki on niinku plussaa, mutta niinku toi on niitä, mitä mä en todellakaan erikoisemmin, ei ole erikoisemmin ikävä. Täällä oli muutama hyvä in-game statsi, niinku jumping 85, heading 93, finishing 89, tää oli pitkä, mutta eihän tää nyt hirveen niinku, hirveen spesiaali ole. Futre, se oli mulla Portugalin pojissa testissä, oli halpa legenda, kova driplaamaan, mutta ei nyt mikään ihan hirveen spesiaali legenda myöskin. Jos näitä statseja katsoo, niin aika moni Portugalin ikoneista on silleen vähän keskivertoja. Deco, aiemmin käytiin Luis Figo, sitä nyt ei ole ikonina, mutta se on kuitenkin legendakorttina oli. Rui Costan Prime on ihan ok, mutta sekin menee vähän sen keskivertokategoriaan. Ja musta tuntuu, että ei tää Futrenka, jos tästä tulisi ikoni, olisi mikään hirveän spesiaali. Että semmonen ihan jees. Oliko täällä viiden tähden skillit? Venatkaas.
ei niitä näy tässä, kun ne on muuttunut silleen footheadissa, että kun nykyään ne skillit ja weak footi on tossa, niin vaan 17 korteista ei näy niinku tosta suoraan. Mä en oo varma, täällä saattoi olla, muistaakseni täällä oli jompikumpi weak footi tai skillit 5, että mä oon aivan sitä varma, mut kuitenkin, ei hirveetä tarvetta mulle, noin heikko fysikalkia tälle, tää on vähän niinku huonompi Neymar, paremmilla linkeillä vaan. Preeme sen sijaan, aivan loistava LB, siis tää oli ihan loistava kortti. Tää mua harmittaa, että miksi tää ei oo niinku, tietysti syy voi olla vaikka lisensseissäkin, että siinkin on voinut tulla jotain ongelmaa, mut mun niinku FIFA-kanta harmittaa, että tää ei oo enää FIFAssa, koska siis tää oli ihan huikee. Ja kuvitelkaa tästä niinku Prime Icon-versio, siis tällaisenäänkin tää oli loistava. 89 pace, 86 defending ja physical, loistava stamina, tää oli vahva, kova standing ja sliding tackle. Tää olisi kyllä kova saada takaisin FIFA, niinku, ja saksalainen, niinku vihreät linkit muun muassa Boatengiin, ja no kaikkiin saksalaisiin yksinkertaisesti, se olisi niinku ihan mahtava. Niinku kerro kommenteissa, jos sulla on ikävä preemeä, koska mä ainakin todellakin haluaisin ton takaisin. Ja seuraava legenda, joka ei ole enää ikonina, on Pauletta. Jälleen kerran semmonen keskiverto portugalilainen, mutta tää oli mun Portugalin pojat-sarjassa kyllä legendaarinen pelaaja, varmaan osa muistaa. Että jotka tsiikasti sitä sarjaa, niin Pauletta oli sellainen kaveri, joka ei niinku pelillisesti tuonut oikein mitään hyvää, mutta se iski maaleja. Sen se osasi tehdä, mutta kun noita statseja katsoo, niin eipä tässä on niinku hirveästi ikävä tätäkään korttia. Että tää olisi aika huono varmaan pelissä, mutta mulla on kuitenkin paikka mun sydämessäni Pauletalle ihan vaan Portugalin poikien takia. Sitten on Baijaa. Tääkin oli Portugalin poissa yksi peli hirveimmistä veskoista. Mä vihasin pelata tällä. Jos te muistatte, niin tää oli niinku niin hirveä veska. Please Baijaa, älä tuu takaisin. Tää on niinku sen pyytö, että mä en oikeesti halua Baijaa takaisin, koska siis oikeesti tää veska oli hirvein legendaveska tai hirvein niinku ikoniveska, millä mä oon ikinä pelannut. Ei edes Prime Schmeichel vedä vertoja Baijalle. Tää oli jotain niin sellaista. Ja sitten meillä on Gattuso. Tää Gattuso, mä muistan, mä astin tämän mun Weekend League-tiimin, tein sitä videokin. Sitten se oli aika FIFAn alussa itse asiassa. Ja mä myin tän ekan pelin jälkeen. Eli mä en tykännyt, ehkä kaksi peliä pelasi. Mä en tykännyt tästä yhtään pelissä. Tää jotenkin vaan niinku, moni haukku tätä. Siis täällä on loistavia statseja in-game, niinku katsoo. Toi stamina, strength, aggression, toi koko physical miinus jumping on todella kaunista katseltavaa. Jotenkin tää ei vaan pelissä toiminut, mut silti. Mä haluaisin todellakin katsoa sen takaisin, koska se on niin legendaarinen pelaaja oikeesti. Et niinku, ihan vaan sen takia mä haluan sen FIFAan todellakin. Mutta pelillisesti ainakaan toi Gattuso ei ollut muista mitenkään hyvä, vaikka statsit oli kunnossa CDMlle, se ei vaan jotenkin pelannut niin hyvin. Mä olisin halunnut tykätä tosta, mutta ei. Chola, ei hirveästi mua napannut silleen, että ei mikään hirveän spessu. Ja toinen italialainen, joka ei ole enää, on Vieri. Ja tääkin oli vähän semmonen, no, täällä tuli draftis pelattu aika usein, tää tuleeko sen niinku draftisvalinnaksi. Ihan ok, mut ei sen enempää. Tos pari italialaista legendaa, jotka ei oo enää FIFAssa ja kumpikaan ei oo mulle mitenkään erikoisen pakollisia. Valderrama sen sijaan. Ihan vaan vaikka noitten hiuksien takia mä haluun tän pörröpään takaisin FIFAan. Siis tsiikatkaa nyt, oishan tää nyt läppä. Ja kun jengi vertaili, että niinku, ties kuinka mulla on niinku normikortilla tätä paremmat statsit. Niinku tän paras in-game statsi on 90 ball control. Ihan kaikista. Niinku statsien puolesta aika hirveä. Physical on 48, shooting 72, pace 68. Siis tää on niinku, tää on hirveä, mutta niinku, mä haluun tän vaan noitten hiuksien takia. Ja mulla oli tää draftista, oli niinku läppä pelata, tää driplas tosi hyvä. Tää oli hauska pelaaja. Ei se mikään hirveä hyvä pelissä ollut, mutta toi oli hauska pelaaja. Ja just tosiaan hauskoja legendoja me kaivataan FIFAan. Mä haluun ton takaisin, ihan vaan sen takia. Ja sitten meillä on Effenberg, tämä saksalainen kaveri, jossa oli niinku, se oli ihan lupaava. Lupaava, mä tiedän niinku, ei legendat oo silleen niinku lupaavia, että ne voi vaikka kehittyä, mutta siis tiettekö niinku, tää on lupaava siinä mielessä, että tästä parempi Prime-versio voisi olla ihan käsittämättömän kova, koska tässä oli hyviä juttuja, tää oli pitkä, medium high, hyviä statsia siellä sun täällä, tää oli niinku tällaisenä ihan jees. Mä tiedän, moni tykkäs tästä pelaajasta, ei niinkään ehkä Käminä, mutta tyylin CM-nä tää toimi oikeesti, mutta tästä vielä parempi versio. Tää ja Matheus, pari ikoni keskikenttä saksalaista kavereita, voisi toimia, siihen preeme kylkee, ai että. Et kyllä mä tän haluaisin takaisin, todellakin. Et niinku tällaisena ei niin hyvä, mut varsin hyvä jo, ja primina, perfecto. De Boer, halvin legenda varmaan, tai yksi halvimmista legendoista, mitä koko pelissä oli, ja tämähän on coachina myöskin aika tunnettu niinku silleen. Mutta FIFAssa ei mikään hirveän spesiaali. Et mun puolesta
No ei se haittais. Ei se haittais, että se tulis, mut ei mulla mikään pakollinenkaan. Lalas, kaveri, jota kaikki ihmettä, että miksi tää ylipäätään saa niinku legendakortti, että tää ei niinku pelillisesti oo mun ymmärtääkseni tehnyt käytännössä mitään, että se ansaitsi niinku legendakortin, että niinku se ei oo pelaajana ollut samaa tasoa missään, siis niinku tätä pitää tehdä vitsen, että joku niinku Lalas on saman tasoinen niinku reitinginsä puolesta kuin vaikka Effenberg ja De Boer, jotka on tehnyt niinku hienot urat, ja sitten Lalas. No lukekaa mitä Lalas on tehnyt, jos teitä kiinnostaa sen enempää, mutta Fifasta oli ihan huikee. Low high, 6'3", nopee, hyvä defending, hyvä physical, ei ollut mikään älyttömän kallis, vahva, siis, ja noi hiukset +10 jokaista, siitä tiedätte miten homma toimii näillä hiuksilla ja tuolla parralla. Itse asiassa parrat on vielä +5, eli +15 kaikki in-game statsia voidaan boostata, eli siellä on osa statsista 99 siis in-game. Siis niinku, vaikka Lalasin legendastatusta ihmeteltiin, ja siis se on vaan osittain sen takia, että se myy niinku pelejä amerikkalaisille, koska amerikkalainen legenda enää sitä ei tietenkään ole, mutta siis silti voisin mä se ottaa takaisin Fifan kannalta, ja Landon Donovan olisi mukava saada Fifaan, toinen amerikkalainen, joka on kuitenkin vähän enemmän saavuttanutkin kuin Lalas niin kuin oikeasti pelaajanakin. En mä sitten nostaisi niin Donovania samalle viivalle vaikka jonkun Ljungbergin niin kuin kanssa, mutta ei Donovan mikään huono pelaaja parhaimmillaan ollut. Ja sen mä voisin ottaa takaisin Fifaa. Tää oli ihan jopa OK-kortti, ja Lalas oli ihan huikea kortti. Nämä kaksi amerikkalaista, jos nämä myy Amerikassa enemmän pelejä sen takia, niin miksei? Tuokaa takaisin vaan. Kyllä mä voin ottaa vastaan. Ja Ljungberg, Arsenal-legenda. Pelissä aika hirveä, ruotsalainen kaveri, voi tulla takaisin, mutta ei mulla mitään hirveätä intressiä. Ei tällä kyllä niinku, ainakaan tällä versiolla tehnyt mieli pelata. Katteko noita statseja? Haluatteko te palata täntyä sen laiturilla? No, ette varmaan. Siis ei, täällä ei ole niinku mitään spesiaalia tarjota. Siis paras in-game statsi, Valderramalki oli 1.90. Täällä on Reactions 87. Kaikista paras in-game statsi, medium. Tää on just niinku medium äijä. Ei tarjoa mitään spesiaalia millään saralla. Voit vaan pysyä FIFA 17 arkistoissa mun puolesta. Ja seuraavana Sheringham. Ja täällä taas sitä kastia, että älä tuu takasi. Niinku, joo. Tältäkin mä kyllä niin tien pelaa historiaa ja tälleen, mutta nyt kun puhutaan FIFasta, niin tää kortti vaan ei oo kovin käyttökelpoinen. Et tais taas niitä base icon packin täytteitä, joita sä et halua päkätä. Et joo, mun puolesta saa pysyä poissa. Eli kun tässä käytiin läpi enemmän näitä low-rated pelaajia, täällä ei ollut niin isoja helmiä, meillä on vielä kolmas, mä en oo tsiikannut onksia montaa legendaa, mutta katsotaan ihan kohta. Mut näistä niinku parat, mitä mä haluaisin takaisin ehdottomasti, on Keen, Preme olisi ihan pakollinen, must have, Gattuso, koska se on Gattuso, Valderrama, koska läppä, ja Lalas. Ne on ainakin kovia, ja Effenbergin mä ottaisin myöskin, ja siis niinku kaikki muut paitsi toi, okei, täällä meillä on vielä 5 kappaletta, niin tossa on muutama hyö, mitkä mä haluaisin takaisin, ja vielä viimeiset 5, elikkä Campbell löytyy täältä. Tää oli tämmönen kans halpa legenda Fifassa, joka oli silti niinku hyvä, niinku vähän sama kuin Lalas. Vähän huonompi kuin Lalas mun mielestä in-game, mutta tosi huono pallonkaan, toi dribbling 4-8 on kyllä heikko, mutta siis nopee, tosi fyysinen ja hyvä puolustaan, pitkä äijä. Voisi ottaa koska vaan takaisinkin. Menis tyyliin, kun tekis Arsenalin legendaarista tiimiä, menis sinne oikein hyvin, joten mikspä ei. Toki nimessä Ljungbergkin, mutta sitä mä en halua takaisin, koska se on vaan niin hirveä peli, mutta taas käyttökelpoinen legenda kautta ikoni. Ja varmaan kuitenkin semi halpakin, et tällaisia lisää. Kelpais todellakin. Gary Neville, no, kastia, aivan hirveä legendaksi. Siis Kyle Walker, vietän ihan 100-0. Ei kai muuta tarvitse sanoa, kun Kyle Walker vietän 100-0, ei mitään tarvetta. Fowler oikeastaan sama juttu, että mitä tälläkin tekee? 83 pace ja shooting, ja siinä se, en mä tiedä, onko toi keskinkertainen kortti, vai onko toi puhtaasti huono. Jamie Carragher, äijä voisi tulla ikonina, voisi sitten vaikka sylkästä jotain tuolta konsolin välitykseltä, tuodaan nyt sekin esiin. Liverpool-legenda kuitenkin, kaikesta huolimatta. Tää oli vähän, jako mielipiteitä FIFAs. Jotkut jopa tykkäs täällä pelata, mä en oikein pelannut, joten mä en ota sen enempää kautta, että hyvä pelissä vai ei, mutta vähän hidas toppariksi, mut niinku tämmönen kuitenkin aika silleen niinku kuitenkin lähiaikoina lopettanut legenda. Ois ihan mielenkiintoista saada takaisin FIFAan. Kuitenkin tää on näitä niinku mitä nuorempi sukupolvi on niinku muistaa, kun nää niinku pelas oikeesti ja voi niinku tavallaan kiintyä näihin enemmän. Niin kyllä mä tän voisin ottaa takaisin. Ei ehkä pelillisesti ois mitä älytöntä antia. Tosi huono dribbling ja passing. Siis joo, ei se oo tärkeintä topparille, mutta esimerkiksi joku dribbling, jos on niinku alle 50, niin ei se mikään ideaalitilanne tietenkään niinku oo, että voit joutua niinku
voit olla vähän kuseessa tietyissä tilanteissa, mutta se on, mitä se on. Ja viimeisenä meillä on, miten tämä kuulostaa lausua, Solskjær, en mä varma. Kuitenkin, norjalainen legenda, ja he vaan sieltä, että se on norjalainen, niin kuin Pohjoismaa tai eikä Ruotsia edes, niin tuu takaisin. Manufanit rakastaa, ei voi muuta sanoa kuin, että Manufanit rakastaa. Kaikki, jotka tietää, mistä on kyse, niin ne tietää sitten jo. Että moni muuten kehu tätä pelistä. Tähän ei statsien puolesta ole mitenkään missään nimessä erikoinen, mutta moni tykkäsi täällä pelata. Ja mäkin kokeilin tätä draftissa. Tää oli semmonen niin kuin maalisieppo. Tulee mieleen vähän toi Inchakin Prime tänä vuonna, mikä mulla on draftissa monta kertaa. Ja mä oon jopa vähän, ihan tykännyt siitä Inchakin Primeista. Ei statsit mitenkään huikeet, mutta se tekee maaleja. Tää oli vähän samantyyppinen pelaa, esimerkiksi niin kuin tosi korkea toi sijoittuminen ja finishing. Mut kun katsoo, ja composurekin on korkea. Mutta kun katsoo kaikkia statsia, niin ei kuitenkin kokonaisuutta mitenkään älyttömän hyvä ole, että niin kuin stamina on vähän heikohko, ei mitenkään vahva ja tälleen, mutta ihan jees, ja haluaisin takaisin FIFAan, että tässä käytiin tämä toinen osa, tietenkin täällä ei ollut niin paljon niitä hyviä pelaajia, niin kuin ei ollut mitään Beckenbaueria ja Bestia, kun ne käytiin viime jaksossa, jos on kiinnostaa se, niin tsiikaa se, mutta täällä oli pari helmeä, niin kuin tämä Preme, siis mä voin vaan kuvitella, kuinka hyvä tämän Prime olisikaan. Haastaisi kyllä nämä pelin parhaat LB todellakin, kun tämäkin kortti oli hyvä. Ja tästä upgradeattu versio tyylin plus 90 pace, 88 tyyliin joku defending ja physical, ai että. Se olisi kova settiä se. Ja vaikka tämän shooting on 66, niin on kuitenkin long shots 87, shot power 92. Että niin oikeasti mutta LBlle tärkeät statsit ottaa huomioon sen, että niin kuin, et sä LBllä kuitenkaan niin oikein viimeistelupaikkoihin joudu, mutta niin kuin kauempaa sä voit joutua, tai niin kuin voi tulla hyvä paikka ampua, ja tää sitten voi hoitaa ne himaan, ja tosi korkea crossing myöskin on todellakin plussaa. Et joo, tää oli mun mielestä näistä niin kuin paras pelillisesti, ja Valderrama oli kaikkein hauskin, varmaan huonoin legenda, mitä ikinä on ollut FIFA statsien puolesta, mutta hauskin legenda myöskin. Ja mitä sä dikkasit tästä jaksosta? Minkä sä olisit näistä eniten näistä kaikista legendoista, mitä mä tässä videossa esittelin takaisin FIFAan? Tai kerrotko sun top 3? Mun top 3 on Preme. Mä kyllä haluan sanoa Effenberg, koska tässä on niin paljon potentiaalia, että sit olisi niinku huikea FIFA pelaa Primein mukaan. Elikkä nää kaksi saksalaista Preme, Effenberg ja sitten mun viimeinen valinta on. Puhuin ennen Kiinistä, mutta en mä tiedä, onko se Kiinkään se valinta. Sanotaan Lalas, koska se on. Gattuso, sittenkin Gattuso joo. Elikkä Preme, Gattuso ja Effenberg. Nää kolme kutuisi takaisin tästä. Tänä esitelmistä legendoista niin olisi 5/5. Jos hei dikkasit tästä, tykkää ihmeessä tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä on myöskin pari muuta videoa, mitä voit niin ikään tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Sulla on myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksesta alhaalta. Se ois moro!